Oliko se liian leveä silloin? Eikö siis liian kapea sillä? En tiedä, testataan. Vois testaa. Tonne päälle ei vissiin saa mitenkään, ei. Niin ihan ylös. Niin, ei siellä oo mitään. Ei se kyllä ole tarpeeksi korkeata ollut. Periaatteessa jos laittaa tosi kiireellä, kestäisiköhän tää? Kestää. Jos menis ylös. Jäpä pisti niinku... No vissiin meikäläisen narut nää. Eikö oo? Eiks vaan? Ei mun mielestä. Onks? Eiks sulla se? En mä tiedä. Ei kun juu. Kleptomaani syntyessä heti ollaan ottamassa toisen köysin omiksi. Mä tiedän, mä luulen, että menee kyllä vähän. Voi jumalauta! Mitä on? Ihan paras! Eihän. Siis ihan täydellinen pituus. Ei vitsi! Ei, kun mä en vaan kelaa tossa. Siis tiedätkö mitä? No. Onko se hyvä? Tois täydellinen paikka kesällä. Kuvittele, tässä on yhtäkään puuta lähellä. Tässä paistaa aurinko koko helvetin ajan. Kelaa paljon kuumottaa mennä tähän ja sit niinku pitäis nojata tonne päin. Mä vedetään toisinpäin tässä vetiin. Rock tonight. Laitan tohon väliin yhden solmun. Tsekatkaa miten kuumottava paikka. Ei huono. Siis me ollaan nyt 7,5 metriä järven pinnasta. Luottoa ei löydy kaupungin aidantekijöihin. Ei todellakaan. Kyllä se, siis nää on ollut tässä niin kauan kuin mä oon ollut olemassa ja varmaan ihan vitun paljon pitempään. Mä luotan näihin. Nää on ollut tässä pari vuotta. Me ei todellakaan luoteta näihin, joten narut tulee kiinni ehdottomasti täältä. Righteous. On kyllä hyvä. Haluatko pastin? Joo, kiitti. Tää touhu on niin uskomattoman upeeta, rentouttavaa. Kaikki pahat asiat unohtuu saman tien kun tää hyppää. Oli ihan sama mikä keli. Vaikka olisi kylmä, niin kuin me ollaan käyty 10 asteen pakkasella kuvaamassa meidän teaseriä. Vaikka olisi hemmetin lämmin, niin se on vaan aina ihan täydellistä. Heitä huikka. Eikö sulla omaa vettä mukaan? Ei tullut. Jos sä oot niin tyhmä, että sä oot ton omaa vettä mukaan, niin saat sen tuolta. Ei. Ai, ui vitsi möke. Yes. Jaha. Voi vittu mikä jätkä. Ota sä se nyt tuo. Haista vittu. Se on mun vesi. Kiitti huikasta. Joni hei. No. Musta tuntuu, että me löydetään vielä pikkusen parempi mesta kuin tää. Voi olla kyllä.